Hyvää iltapäivää kaikille siellä, missä olettekin. Tänä iltapäivällä meillä on Eevin koulutus ja Eevi on Uudenmaan liiton rahoittama hanke, jossa on nimenomaan erilaisia koulutuswebinaaritapahtumia ja sitten on mentorointia ja muunlaista ryhmäkoulutusta. Ja tosiaan Uudenmaan liitto rahoittaa tätä, ja tämä Eevi-nimi tulee sanoista elpyminen, elinvoima ja verkostoituminen. Ja tätä hanketta vetää päätoimijoina Metropolia, ammattikorkeakoulu, Raitala Music ja Ornamo. Ja me ollaan nyt tässä Iiriksen kanssa Ornamon puolesta tässä tilaisuudessa, ja Ornamo taas on sitten valtakunnallinen muotoilijoiden järjestö, yhteisö ja edunvalvontajärjestö, johon kuuluu 2800 muotoilun korkeakoulutettua ammattilaista. Voitte sieltä ornamo.fi-sivulta sitten tarkemmin katsoa meidän palveluista ja jäseneduista ja millä tavalla Ornamo voi liittyä. Mutta se muotoilun koulutus on siellä pohjalla edellytyksenä tai ammattilaisessa toimiminen. Tänään meillä on aiheena IPR luovan työn suojakeinona, ja tämä on osa 2. Ja Iiriksen vetämä IPR-luento osa 1 löytyy sieltä luovatverkostot.fi. tapahtumista, menneistä tapahtumista, ja sieltä löytyy muitakin tämän hankkeen toteuttamia koulutuksia, että voitte käydä katsomassa niitä videoina. Ja tämä tilaisuus taltioidaan, ja eipä mulla sitten, mä oon tosiaan Petra Ilonen, toimin Ornamossa muotoilun asiantuntijana. Mutta mulla ei ole tämän enempää tässä kohtaa, ehkä sitten palaamme asiaan siellä keskustelussa. Tässä on nyt tosiaan Iiriksen luento ensin, ja se luento-osuus taltioidaan, ja sen jälkeen voi sitten vapaammin keskustella täällä keskenään ja verkostoituakin, jos niin haluaa. Mutta ole hyvä, Iiris. Jes, kiitoksia. Katsotaan, mä laitan tämän esityksen päälle. Niin nyt mulla näyttää siltä, että esitys on jaossa. Jos sen kuulee nyt tässä vastustusta, niin sitten lähden siitä että esitys näkyy sinne vastaanottajillekin. Eli tosiaan, niin kuin Petra tuossa jo kertoi, niin IPR-aiheen luento, luentosarjan toinen osa, ja keskitytään tänään siihen, miten luovaa työtä voidaan suojata IPR:llä eli aineettomilla oikeuksilla. Oikein mielelläni kuulen teidän kysymyksiä. Ehkä tämän tallenteen vuoksi niin säästetään kaikki kysymykset sitten sinne loppuun. Toki jos tulee jotakin, että ääni ei kuulu, kuva ei näy, niin tämän tyyppisiä keskeytyksiä sitten tietenkin ehdottomasti saa tulla myös esityksen aikana. Hyvä. Mä lähden liikenteeseen siitä, että mikä on tämän päivän tavoitteena meillä. Eli tavoitteena on käsitellä oikeastaan muutama asia, sitä, miten IPR-suoja saavutetaan käytännössä, millaisilla ihan käytännön toimilla tämmöinen IPR-suoja, eli aineettomien oikeuksien suoja, saadaan aikaiseksi, ja mitä se sitten ihan käytännössä tarkoittaa. Käsitellään sitten myöskin muutama tämmöistä tapausta siitä, että miten voidaan toimia, jos huomataan, että niitä omia tuotteita tai palveluja kopioidaan, tai sitten toisaalta, jos joku tekee tällaisen väitteen, että ne omat tuotteet tai palvelut kopioikin jonkun toisen tuotteita tai palveluita. Tähän ihan ensimmäiseksi mä otin vielä pienenä kertauksena tällaisen ihan terminologisen kalvon. Eli mitä IPR tarkoittaa? IPR tulee englanninkielisistä sanoista intellectual property rights, ja tätä IPR-lyhennettä käytetään yleisesti Suomessakin. Rakkaan lapsilla on monta nimeä, aineettomat oikeudet, immateriaalioikeudet, IPR. Nämä on kaikki aika lailla synonyymejä toisillensa, ja näitä käytetään samaa asiaa
tarkoittain. No sitten immateriaalioikeudet, aineettomat oikeudet, IPR:t, mitä termiä sitten haluakaan käyttää, niin voidaan taas sitten jaotella kahteen osaan, eli tekijänoikeuksiin ja teollisoikeuksiin. Ja tämä on ihan hyvä muistaa, ehkä semmoinen yleinen, mihinkä törmää paljon, on, että tätä tekijänoikeussanaa käytetään yleisterminä. Ja itse asiassa tekijänoikeus kattaa sitten vaan toisen osan tämmöisestä aineettomien oikeuksien kokonaisuudesta. Mä ajattelin aloittaa tämän päivän koulutuksen tämmöisellä pienellä esimerkkitapauksella, joka on kylläkin ihan keksitty, mutta ei kuitenkaan ollenkaan mahdoton tilanne ja pohjautuu kylläkin sitten moniin käytännössä esiin tulleisiin tilanteisiin. Mä käytän näissä mun esimerkkeissä muotoilua. Mä käytän muotoilua siksi, kun se on ensinnäkin mulle tuttu. Mä tiedän tämän alan haasteet, mutta toisaalta tämä mun mielestä soveltuu hyvin myöskin yleisesti luovan alan ja luovan ammatin harjoittajien aineiden oikeuksien käsittelyyn siitä syystä, että muotoiluun itse asiassa soveltuu hyvin monet, oikeastaan kaikki aineettomien oikeuksien muodot. Eli vaikka mä puhun tässä luennon aikana muotoilusta, niin ihan yhtä lailla tässä voisi puhua sitten yleisemmin luovan alan ammattilaisista ja luovan alan työstä. Yes. Eli tässä on mun ensimmäisessä esimerkissä on tällainen tilanne, jossa muotoilija ikään kuin kuvaa tämä ensimmäinen kuva tämmöistä muotoilijan luovaa prosessia, eli sitä muotoilijan työtä. Muotoilija havainnoi tässä tapauksessa nyt sitten ihmisiä tai markkinoita ja saa jonkun tarpeen pohjalta idean, ja tavallaan sitten se idea konkretisoituu malliksi. Ja tämä on tietenkin tämä muotoilutyön ydin, ja tavallaan sitten tämä juridiikka tulee tähän ympärille, ja tavallaan sitten tämmöinen ei välttämättä lähtöpiste, mutta ainakin kiinnepiste sitten sille juridiselle työlle, mitä itse teen. Eli tästä lähdetään liikenteeseen. No tässä esimerkkitapauksessa tämä muotoilija päättää ensin tarjota tätä tekemänsä mallia tämmöiselle tutulle asiakasyritykselle, ja he käy pitkällisiä keskusteluja siitä, voisiko tämä asiakasyritys tai potentiaalinen asiakasyritys lisensoida tämän mallin ja ottaa käyttöönsä. Ja tässä tapauksessa nyt sitten näiden pitkien neuvottelujen päätteeksi ei kuitenkaan päädytä sopimukseen, vaan muotoilija päättääkin, että hän lähtee omien arvojensa mukaisesti rakentamaan itse tästä tuotetta ja kaupallistaa tämän tuotteen itse. Löytää sopivan valmistajan tässä tapauksessa. Muotoilijalle on hyvin tärkeää, että tämä tuote kestää käyttöä, ja hän haluaa, että esimerkiksi tämmöiset kuluvat osat on helppo vaihtaa, ja sitten tässä alihankkijan valmistajan kanssa sit yhdessä muokataan mallia niin, että se voidaan sitten tämä tuote myöskin sitten korjata, jos se kuluu käytössä. No sitten kun tästä mallista on saatu prototyypit ja valmiit tuotteet tehtyä valmistajan kanssa, niin muotoilija perustaa oman verkkokaupan ja lähtee myymään sitten näitä tuotteita siellä verkkokaupan kautta. Kun tämä myynti tuote myy hyvin ja myynti ottaa ikään kuin tulta alle, niin muotoilija päättää, että hän ulkoistaa osan tästä jälleenmyynnistä ja löytää sitten hyvän kumppanin Euroopan ja Yhdysvaltojen markkinoille, joka lähtee sitten myymään tätä tuotetta aktiivisesti näillä markkinoilla. Ja kun tämä edelleenkin vaan myy paremmin ja paremmin ja saa enemmän ja enemmän näkyvyyttä tämä muotoilijan tuotefilosofia, niin tästä kiinnostutaan myös Aasian markkinoilla. Tässä vaiheessa sit muotoilija päättää, että hän ei sinne Aasian markkinoille lähde itse toimimaan. Tämä ei ole niin kuin hänen hallinnoitavissaan, joten hän löytää sieltä sitten sopivan partnerin ja päättää, että sitten tämä Aasian markkinat sitten hoidetaan tämmöisen lisenssikumppanin
kumppanin avulla, ja muotoja tekee sitten lisenssisopimuksen tästä asianmarkkinoista, ja tässä myöskin sitten ajatellaan, että myöskin kuljetuskustannukset pienenee, kun se valmistus saadaan myöskin sitten hoidettua paikallisesti. Ja näin muotoilija on saanut aika hyvät kansainväliset markkinat tälle tuotteelleen, ja tuote myy hyvin. Ja tässä kohtaa tapausta, jos tämän lopettaisi, niin tarina päättyisi onnellisesti, mutta sitten valitettavasti aina näin ei käy. Tässä tapauksessa muotoilijalla on ollut niin kiire, kun hän on lähtenyt näille markkinoille ja myymään tätä tuotetta, että hän ei ole muistanut hirveän paljon näihin aineettomiin oikeuksiin kiinnittää huomiota, ja kun joku on niistä hänelle maininnut, niin hän on ajatellut, että hän kerkee niitä katsoa sitten myöhemmin, ja muutenkin ne on tämmöisiä vähän hankalia ja kalliita oikeuksia, niin hän keskittyy mieluummin sitten tähän bisnekseen. No, sitten valitettavasti kuitenkin sitten markkinoilla ilmestyy tämmöisiä ikään kuin samankaltaisen näköisiä tuotteita. Osa on ihan täysin suoria kopioita tästä muotoilijan tuotteesta. Osa on pikkasen samannäköisiä, samankaltaisia, ei ihan yksi yhteen. Näitä myydään selkeästi edullisemmalla raaka-ainevalinnoilla on sitten pystytty myymään näitä halvalla. Osassa on käytetty muotoilijan käyttämää tuotenimeä, vaikka kyse onkin ihan muuten erinäköisistä tuotteista, ja osassa on sitten vaan hyödynnetty tuotekuvia ja tavallaan tätä markkinointitarinaa, mitä muotoilija on sitten hyödyntänyt tässä omassa kaupallistamisessa. No, tässä esimerkkitapauksessa sitten muotoilija kääntyy sitten tässä vaiheessa asiantuntijan puoleen, ja sitten selvitetään, että miten voidaan puuttua sitten tähän kopiointiin tämmöisessä tapauksessa, missä oikeuksia ei ole rekisteröity. No, sitten katsotaan, millaisia erilaisia vaihtoehtoja tässä vaiheessa sitten voidaan hyödyntää. Katsotaan mallioikeutta. Mallioikeus tulee rekisteröidä 12 kuukauden sisällä julkaisusta, ja se on nyt tässä tapauksessa mennyt jo ohi. Ja tämmöinen rekisteröimätön suojakin saa, rekisteröimätön mallikin saa suojaa 3 vuotta julkaisusta, ja tässä esimerkkitapauksessa nämä on ehtinyt nyt molemmat sitten mennä. Tämä rekisteröimätön mallin suoja koskee Euroopan unionin markkinoita, eli ei kaikissa maissa tällaistakään mahdollisuutta tai tämmöistä 12 kuukauden armon aikaa ole, mutta niissä maissa, joissa lainsäädäntö tämmöisen mahdollistaisi, niin tässä tapauksessa se on sitten kerennyt jo mennä. No, sitten tuolla tavaramerkkipuolella hyvä uutinen on se, että tavaramerkki voidaan vedota myös vakiinnuttamisen kautta, eli voidaan vedota siihen, että tavaramerkkioikeus on olemassa, vaikka sitä ei ole rekisteröity. Mutta sitten se, mikä tekee tästä vähän hankalan ja haastavan, on se, että tämä vetoaminen täytyy tehdä erikseen jokaisessa maassa, ja jokaisessa maassa täytyy tietysti sitten noudattaa tämän oman maan lainsäädäntöä, vielä sitten jokaisen maan paikallisia juristeja, jolloin tämä kustannus tästä tavaramerkkioikeuden rekisteröimisestä muodostuu huomattavan korkeaksi. Hyödyllisyysmallin ja patentin osalta ei oikeastaan tässä vaiheessa enää mitään tehtävissä. Hyödyllisyysmalli ja patentti saavutetaan ainoastaan rekisteröimällä, eli tässä tapauksessa, kun niitä ei ole rekisteröity ennen julkaisua, niin niitä ei voi niihin enää vedota sitten tässä vaiheessa. No, sitten katsotaan tekijänoikeutta. Tämänkin osalta hyvä uutinen on se, että tekijänoikeuteen voidaan vedota, mutta sen soveltuminen ei ole itsestään selvää, erityisesti silloin, kun kyseessä on tämmöinen käyttötaiteeksi luettava omaisuuserä. Ja tässäkin tapauksessa voidaan vedota tähän tekijänoikeuteen, mutta lopullisen päätöksen sitten siitä, että soveltuuko tekijänoikeus, voi tehdä sitten vain tuomioistuin, eli tämmöinen oikeusvarmuus siitä, että voidaanko saada tekijänoikeudellista suojaa, täytyy taas samalla tavalla kuin tuon tavaramerkkioikeuden kohdalla, niin tehdä jokaisessa maassa erikseen ja tosiaan sen tuomioistuin prosessin kautta, mikä on tietysti taas ihan virtaviivaisimmillaankin hyvin kallis prosessi. No, sitten ongelmat ei oikeastaan vielä pääty tähän,
vaan sitten myös sopimuskumppanit esittää muotoilijalle erilaisia väitteitä. Yksi näistä kopioivista yrityksistä käy ilmi, että onkin sama kuin jolle tämä muotoilija näytti mallia ensimmäiseksi, ja tämä yritys oli rekisteröinyt tämän mallin omiin nimiinsä Euroopassa ja Yhdysvalloissa, ja vaatii nyt, että tämä muotoilija jälleenmyyjä lopettaa myynnin Euroopan ja Yhdysvaltojen alueella, tai maksaa sitten korvauksia tälle yritykselle. No, tämmöisiä tapauksia valitettavasti silloin tällöin näkee. Toki tässä nyt muotoilija ei ole ihan täysin puolustuskyvyttömässä tilassa, vaan voi toki vedota siihen, että hän on tämän mallin näyttänyt tälle yritykselle ja tavallaan todentaa sen, että tämä rekisteröinti, jonka tämä yritys on tehnyt, niin täytyisi mitätöidä. Mutta tämäkin on tietysti prosessi, joka maksaa, ja tavallaan sitten sen prosessin lopputuloksena on se, että tämän yrityksen rekisteröity oikeus saadaan kumottua, mutta se ei tietysti vielä tarkoita sitä, että tämä muotoilija olisi sitten sen oikeuden itselleen saanut, vaan sitten tavallaan tämä yrityksen rekisteröimä malli vaan mitätöityy. No sitten tämä valmistaja, jonka kanssa tätä tuotetta kehiteltiin, niin tämä myöskin puuttuu siihen, että tätä valmistusoikeutta on lisenssoitu eteenpäin. Hän katsookin tämä valmistaja, että he on kehittänyt sitä mallia olennaisesti ja on ainakin sitten osittain myös IP-oikeuksien omistaja. Ja tässäkin tapauksessa nyt sitten muotoilija ei ole tehnyt valmistajan kanssa kauhean pitkälle meneviä sopimuksia. Oikeastaan varsinaista sopimusta ei ole allekirjoitettu, eli tältä osin tämä tilanne on epäselvä, kuka nämä aineettomat oikeudet sitten tässä tilanteessa omistaa. Ja sitten vielä tämä lisenssikumppani täällä Aasian markkinoilla on sitten saanut haastekirjeen Japanissa jo rekisteröidyn mallioikeuden perusteella, jossa sitten yritys, jolla on olemassa oleva mallioikeus, niin vaatii sitten ensin tätä lisenssikumppania ja lisenssikumppani sitten muotoilija maksamaan sitten korvaukset ja oikeudenkäyntikulut. Ja tässäkin tapauksessa, kun lisenssisopimus tehtiin aika nopeasti tämän kumppanin kanssa, niin siellä olikin tällainen indemnification-lauseke, joka sitten sälyttää tämän vastuun muotoilijalle. No, tähän mä oon koonnut nyt yhteen esimerkkiin hyvin paljon erilaisia mahdollisuuksia, miten asiat voi mennä aineettomien oikeuksien saralla pieleen, ennen kuin te ihan lannistutte ja kuulostaa siltä, että tässä ei mihinkään toimiin kannata ryhtyä, kun näin paljon erilaisia riskejä on olemassa, niin katsotaan vähän sitä, että miten muotoilija olisi voinut varautua loppujen lopuksi aika yksinkertaisilla keinoilla huomattavasti paremmin tähän tilanteeseen ja todennäköisesti välttää suurimman osan näistä nyt tässä esimerkkitapauksen riskeistä ja vaikka toteutuessaankin niin päätyä tilanteeseen, jossa muotoilija pystyy sitten huomattavasti paremmin eväin vastaamaan sitten tämän tyyppisiin väitteisiin. No niin, eli tässä jos kelataan nyt sitten nauha sinne alkuun ja mietitään, millä tavalla olisi paremmin voinut muotoilla toimia tässä tilanteessa, niin oikeastaan lähdetään liikkeelle ihan tästä luovan työn prosessista. En ole vielä semmoisen muotoilun törmännyt, joka tekisi muotoilutyötä sen takia, että on niin kiinnostunut aineettomista oikeuksista. Missään tapauksessa ei ole tarkoitus, että muotoilijan tulisi olla aineettomien oikeuksien asiantuntija, mutta sen verran näistä pitää ymmärtää riittävän aikaisessa vaiheessa, että osaa sitten pyytää apua oikeassa kohtaa ja ikään kuin sitten varautua näihin asioihin ennen kuin sitten niihin varautuminen on menetetty, siihen varautumisen oikeus on menetetty. Eli ihan tässä alkuvaiheessa on hyvä ymmärtää yleisellä tasolla se, että mitä immateriaalioikeudet on. Ja nämä on tämmöisen aineettoman omaisuuden suoja. Tämä on eräänlainen omistusoikeus, eli voidaan verrata esineoikeudellisiin omistusoikeuteen. Joskus on ihan semmoisia tapauksiakin, jossa oikeastaan voi olla kyse sekä esineoikeudellisesta että aineettomasta omistusoikeudesta, esimerkiksi tilanteessa, jossa myydään asiakkaalle taideteos
esimerkiksi tämmöisenä tilaustyönä, ja silloin ikään kuin se esineoikeudellinen puoli tarkoittaa sitä, että se fyysinen taideteos on myyty sille asiakkaalle, ja sitten tavallaan se heijastuu näihin aineettomiin oikeuksiin, niin se puoli näkyy niin, että sillä asiakkaalla ei lähtökohtaisesti ole oikeutta hyödyntää sitä taideteosta missään esimerkiksi omassa markkinoinnissaan, eli tästä on erikseen sovittu. Eli vaikka se fyysinen esine on kyllä sitten asiakkaan omistuksessa, niin se ei vielä itsessään oikeuta mihinkään tämmöiseen aineettomaan omistukseen tai hallinnointiin, ellei siitä erikseen tehty sopimusta. Nämä oikeudet perustuu aina kansalliseen lainsäädäntöön, tietysti sitten esimerkiksi EU-tasolla tämmöiseen kansainväliseen lainsäädäntöön, mutta on hyvä hahmottaa se, että kun käydään läpi näitä, niin mä puhun hyvin paljon Suomen lainsäädännön perusteella, mutta sitten kun liikutaan kansainvälisillä markkinoilla, niin sitten täytyy aina katsoa, mitä sanoo se paikallinen lainsäädäntö sit näistä aineettomista oikeuksista. Niissä on aika yhteneviä muotoja pääsääntöisesti, mutta sitten taas yksityiskohdissa kyllä myös paljon eroavaisuuksia, eli näiden kanssa kannattaa olla tarkkana. Ja se, mitä näillä immateriaalioikeuksilla saavutetaan, on tämmöinen yksinoikeus, eli puhutaan välillä myös kielto-oikeudesta. Ja se, mikä tässä on tärkeää huomata, on se, että tämän yksinoikeuden saaminen edellyttää usein toimia haltijaltaan ihan jotta se yksinoikeus saavutetaan, mutta myöskin, jotta se yksinoikeus sitten säilyy tällä haltijalla. Eli tietyissä tilanteissa, jos ei puutu tämmöisiin väärinkäytöksiin, niin on mahdollista myös menettää sitten tämmöinen immateriaalioikeus. No, sitten yksi kysymys, mitä paljon pohdin muotoilijoiden kanssa, on se, että milloin esimerkiksi tämmöinen teollisoikeudellinen rekisteröinti kannattaisi tehdä. Ja tässä tietysti nyt sitten täytyy muistaa nämä yleiset edellytykset, eli melkein kaikissa näissä teollisoikeuksissa on ainakin se suositus, että tulee tehdä ennen julkaisua, ja osassa hyödyllisyysmallissa ja patentissa, niin se on myös ihan ehdoton edellytys, eli rekisteröintiä ei voi tehdä enää julkaisun jälkeen. Nämä tuotteet voi toki rekisteröidä heti sen suunnitteluprosessin jälkeen, jolloin sitten myös esimerkiksi voi näyttää näitä tuotteita hyvin vapaasti omille asiakkaillensa, kun silloin tavallaan se mallin suoja perustuu sitten esimerkiksi rekisteröityyn mallioikeuteen. No, tämä on tietenkin aina tämä rekisteröinti on investointikysymys, eli se, että milloin se rekisteröinti kannattaa tehdä, niin riippuu monesti sitten tuotteen kaupallistamispotentiaalista. Ja tämä täytyy nyt sitten aina miettiä tapauskohtaisesti ja välillä tuotekategoriakohtaisesti se, että milloin on sitten se oikea aika rekisteröinnille. Tässä toin esimerkiksi kuosin ja valaisimen. Näin nyt tarkoita tietenkään sitä, että aina olisi näin, mutta hyvin tyypillisesti kuossisuunnittelija suunnittelee uransa aikana useampia kuoseja, kun taas sitten niin kuin valasin suunnittelija suunnittelee valaisimia. Ei tietystikään aina, mutta tämmöisessä niin kuin esimerkinomaisesti. Ja tällöin esimerkiksi tämän kuossisuunnittelijan ei välttämättä kannata aina ihan jokaista kuosia heti rekisteröidä, vaan esimerkiksi sopia sitten, että kuosit suojataan vasta sitten, kun asiakas ottaa ne käyttöön, tai esimerkiksi niin, että asiakas maksaa sitten vielä sen ne kuosien rekisteröintikustannukset. Sitten tämä kansainvälinen aspekti on hyvä ottaa huomioon tässä jo alusta alkaen, eli tässä joutuu tekemään siinä mielessä tämmöistä ennakoivaa suunnittelua siitä, että millä markkina-alueella haluaa toimia. Mutta ehkä tuosta alun kauhuesimerkistä nyt sitten se, mitä toivon, että siitä jää mieleen, on se, että nämä tämmöiset aluksi tehdyt rekisteröintikustannukset, vaikka ne on kustannuksia, ovat kuitenkin sitten huomattavasti pienempiä rahasummia kuin sitten tämmöiset oikeuksien puolustamiset tilanteessa, jossa sitten niitä oikeuksia ei ole rekisteröity siinä alkuvaiheessa. Eli joutuu jonkun verran ennakoimaan ottamaan riskiä tässä tilanteessa, mutta nämä rekisteröintikustannukset on aivan murto-osia sitten näistä tämmöisistä niin kuin puolustamiskustannuksista, joihin saatetaan pahimmissa tapauksissa joutua. No, tyypillisesti tästä kaupallistamisesta, eli esimerkiksi lisensoinnista, siitä, että miten asiakas sitten hyödyntäisi tätä muotoilua tai muuta luovaa työtä, niin keskustellaan
jo, vaikka suojauksia ei ole vielä tehty. Ja tämä on sinänsä tosiaan tavallista, eikä mitenkään kiellettyä, mutta se, mikä siinä nyt kannattaa aina muistaa, on se, että sit huolehtii salassapidosta. Eli tässä vaiheessa, kun muotoilija näytti näitä tuotteita tälle tämmöiselle potentiaaliselle asiakkaalle, joka ei sit ottanut näitä tuotteita sinne omaan valikoimaansa, tässä vaiheessa muotoilijalla olisi ollut hyvä olla tämmöinen salassapitosopimus sitten tämän asiakkaan kanssa. Tässä on hyvä muistaa se, että se ei tietenkään, niin kuin hyvä salassapitosopimuskaan ei estä toista tekemästä sitten toimimasta ikään kuin huonolla tavalla tai niin kuin tavalla, joka hyväksikäyttää toisten oikeuksia, mutta se antaa sitten ihan eri tavalla mahdollisuuksia puuttua siihen tekemiseen, ja toisaalta sitten tyypillisesti nämä salassapitosopimukset itsessään, ja on ikään kuin semmoinen indikaatio siitä, että tämä henkilö suhtautuu näihin asioihin ammattimaisesti ja tietää omat oikeutensa, ja se voi toimia myöskin ikään kuin semmoisena varoitusmerkkinä siitä, että ei kannata lähteä sitten edes koittamaan tämän tyyppisiä toimenpiteitä. Ja tässä salassapidossa on oikeastaan nyt sit hyvä muistaa se, että tämmöisiä rekisteröimättömiä ja julkaisemattomia tuotteita näyttää vain luottamuksellisesti. Koskaan ei kannata tiedostoja lähettää, ellei ole tämmöistä salassapitosopimusta olemassa sitten tämän potentiaalisen asiakkaan kanssa. Ja tässäkin on sitten mahdollisuus, että salassapitosopimus voi olla hyvin yksinkertainen, esimerkiksi just tämmöisen portfolion näyttämiseen tarkoitettu salassapitosopimus, tai sitten se voi olla hyvinkin yksityiskohtainen sopimus, missä on sovittu sitten jo esimerkiksi mahdollisesta yhteistyöstä ja sen salassapidosta. Sitten kun näitä esimerkiksi portfolioita ja tämmöisiä julkaisemattomia, rekisteröimättömiä töitä näyttää, niin on vielä hyvä siihen portfolion itse merkitä se, että se tulee pitää luottamuksellisena. Ja tämä on myös semmoinen yksi, mikä kannattaa pitää mielessä, on, että tämä salassapito on aina lähtökohtaisesti myöskin sen asiakkaan etu. Eli jos se asiakas päätyy sitten ottamaan näitä malleja sinne omaan valikoimaansa, niin silloin on kaikki nämä mahdollisuudet rekisteröidä näitä teollisoikeuksia vielä olemassa. Eli tämä kannattaa aina muistuttaa sitten, jos asiakas tai potentiaalinen asiakas on ei vaikuta halukkaalta allekirjoittamaan näitä salassapitosopimuksia, niin tämä on hyvä muistutus sit siinä vaiheessa. No, sitten tässä tapauksessa, missä tämä meidän muotoilija päättää lähteä itse näitä oikeuksia tai tätä tuotettaan kaupallimaan, niin tässä vaiheessa sitten muotoilijan tulisi myöskin ymmärtää ja katsoa vähän laajemmin sitten tätä omaa tekemänsä IPR-strategiaa. Eli tunnistaminen on ikään kuin semmoinen osio, mikä muotoilijan kuin muotoilijan, jokaisen luovan alan ammattilaisen tulisi ainakin yleisellä tasolla tietää ja osata ikään kuin sitä omaa työtänsä katsoa tuosta aineettomien oikeuksien tunnistamisen vinkkelistä, mutta sitten jos lähtee itse kaupallistamaan myöskin tätä omaa luovaa työtä, niin silloin myöskin sitten IPR-strategian muut osiot, eli suojaaminen, kaupallistaminen, hallinnointi, niin tulee olla ainakin sellaisella tasolla, että sitten osaa sen delegoida jollekulle muulle. Tarkoittaa siis sitä, että täytyy taas ymmärtää ainakin sitten yleisellä tasolla se, että mitä nämä kaikki osiot tarkoittaa käytännössä. No, mitä sitten tämmöisessä tuotteen kaupallistamisessa pitäisi ottaa huomioon IP-oikeuksien näkökulmasta? Kannattaa lähteä oikeastaan liikkeelle siitä, että huolehtii riittävästä rahoituksesta. Tuossa aikaisemmin jo mainitsinkin, että kyse on investoinneista. Eli nämä tietysti maksaa varsinkin siinä alkuvaiheessa, kun vielä se tuote ei itsessään tuota kassavirtaa, niin tämä suojaaminen maksaa, mutta tosiaan niin kuin mainitsin, niin nämä kustannukset on huomattavasti pienempiä kuin sitten tämmöisessä myöhemmässä vaiheessa esiin tulevat puolustuspaukset.
Eli kannattaa sitten huolehtia siitä, että saa riittävän rahoituksen näille tämän niin kuin IP-puolen hallinnoimiseen. Ja tämän toisaalta tämä on ikään kuin tämmöinen niin kuin itseään ruokkiva kierre siinä mielessä, että kun näihin aineettomiin oikeuksiin suhtautuu ammattimaisesti ja on tehnyt ammattimaisen suunnitelman siitä, miten niitä aikoo suojata ja miten niitä aikoo hyödyntää, niin tyypillisesti myöskin se helpottaa sitten tuon rahoituksen saamista. Kannattaa muistaa erilaiset julkiset tukimahdollisuudet, joita on yleensä saatavilla ainakin jossakin muodossa. Suomessa on ollut ainakin aikaisemmin tämmöisiä innovaatioseteleitä tarjolla, ja esimerkiksi EU-IPO tarjoaa tälläkin hetkellä tämmöistä tukea näiden aineettomien oikeuksien kartoittamiseen ja sitten myöskin suojaamiseen. Eli kannattaa katsoa, mitä on tällä hetkellä saatavissa myöskin julkisen puolen tuista. No sitten on tärkeää hahmottaa se, että mitä oikeuksia ylipäätänsä voi suojata ja miten. Ja taaskin tämä taso, millä nämä asiat täytyisi ymmärtää, on semmoinen aika yleinen taso, jossa sitten pystyy hahmottamaan sen, että mikä on se oikea kohta lähteä sitten katsomaan tarkemmin tätä suojausmahdollisuutta. Haastavampi on sitten tämä päätös siitä, että mitä oikeuksia kannattaa suojata ja millä alueella, eli missä niitä suojaustoimenpiteitä sitten tehdään. Katsotaan sitäkin kohta tarkemmin. Tämä menee ikään kuin sitten tässä IPR-strategia ja yrityksen oma strategia kulkee käsi kädessä. No sitten nämä IP-oikeudet tietenkin tulee huomioida näissä erilaisissa sopimuksissa, joita tehdään, ja tämä on hyvä muistaa, kun esimerkiksi sitten just tarkastellaan näitä tämmöisiä oikeudenloukkausväitteitä, niin niistä iso osa tulee tämmöisissä niin kuin sopimustilanteissa, ja niihin tyypillisesti olisi voinut ainakin vaikuttaa jollakin tavalla sitten sopimusneuvotteluvaiheessa. No sitten on hyvä muistaa valvoa näitä omia oikeuksia ja puuttua väärinkäytöksiin. Tuossa mainitsinkin jo, että pahimmillaan voi tosiaan käydä niin, että jos ei näihin väärinkäytöksiin puutu, niin voidaan ikään kuin katsoa sitten, että nämä rekisteröidytkin oikeudet on menetetty, kun on ikään kuin implisiittisesti eli hiljaisesti hyväksynyt sitten nämä tämmöiset tietynlaisen muiden tahojen omien oikeuksien hyödyntämiseen. Tärkeää on varmistaa, että ne oikeudet pysyvät voimassa, eli kun kyse on näistä rekisteröidyistä teollisoikeuksista, niin ne on tyypillisesti voimassa jonkun tietyn ajan, sitten ne tulee uusia, ja siellä on ikään kuin sitten maksimisuoja-ajat sitten eri suojamuodoille taas lainsäädännössä määritelty. Lopussa tässä on vielä tämmöinen, että mieti sopiva yritysmuoto ja rakenne. Tähän me ei keretä nyt tässä yhteydessä sen kummemmin paneutua, mutta myöskin tällä on sitten riskinhallinnallisesti merkitystä, että minkälaisen yritysmuodon kautta sitä omaa toimintaa harjoittaa. Ja toisaalta sitten voi miettiä sitä, että tulisiko esimerkiksi nämä aineettomat oikeudet olla omassa yrityksessään, joka voisi esimerkiksi sitten tämmöisessä potentiaalisessa konkurssitilanteessa, niin vielä tämä aineettomia oikeuksia omistava yritys sitten pystyä toimimaan. Mutta tosiaan siihen ei keretä nyt tässä yhteydessä paneuttaa sen pidemmälle. No katsotaan taas pikkasen tätä erilaisten suojamuotojen portfoliota. Täällä on tämän tuotteen ympärillä. Tässä on tämmöiset tyypillisimmät muodot, eli tekijänoikeus ja lähioikeudet on ikään kuin on yksi puoli, ja sitten on näitä teollisoikeuksien kuuluvat mallioikeus, hyödyllisyysmalli, patentti ja tavaramerkki. Mimmosta suojaa nämä aineettomat oikeudet sitten antaa käytännössä? Tähän on listattu ihan yleisellä tasolla tämmöiset tyyppiesimerkit jokaisesta oikeusmuodosta. Mallioikeus suojaa tuotteen ulkomuotoa, tavaramerkillä voidaan suojata tuotteen brändi, patentilla tai hyödyllisyysmallilla voidaan suojata tuotteeseen liittyvä tekninen ominaisuus, tekijänoikeus voi suojata tuotetta kokonaisuutena tai sen osaa, kelle teoskynnys ylittyy, ja lähioikeuksilla voidaan suojata muun muassa tuotteesta otettuja kuvia. Tässä on ihan
muutamia esimerkkejä näistä mahdollisuuksista, miten näitä suojamuotoja voi käyttää. Tässä suosittelen, että tosiaan hahmottaa nämä just tämmöisenä yleisinä karkeina kokonaisuuksina, on se oma tuote ja miettii erilaisia mahdollisuuksia, niin siinä vaiheessa sitten asiantuntijan avulla niin katsoo tarkemmin sitä, että millaisia erilaisia mahdollisuuksia siellä sitten jokaisen erilainen oikeastaan on. Tässä on tämmöinen yksi esimerkki sitten siitä, että mitä näillä eri suojamuodoilla sitten, vaikka tässä tuoteesimerkissä, mitä sieltä voisi, millaisia asioita suojata. Tässä on esimerkiksi, että mallioikeudella voidaan tässä tämmöisen valaisimen tapauksessa suojata se valaisimen muoto kokonaisuutena tai sen valaisimen osamuoto. Siellä voi olla kuosi, jota siellä käytetään. Siellä voi olla ikoneja, asettelua, koristeita, eli tämmöisiä pienempiä yksityiskohtia, mitkä on sitten osa tätä mallia. Nyt en lähde sen tarkemmin näitä muita esimerkiksi tässä luettelemaan, mutta tavallaan tässä se mikä on hyvä muistaa ja tästä kaavosta ikään kuin ottaa mukana just se, että nämä eri suojamuodot niin suojaa kyllä hyvin, hyvin erityyppisiä asioita. Ja tuossa vielä seuraavalla kalvolla otin vielä esimerkiksi tämmöisen ikään kuin digitaalisen palvelun. Eli on hyvä muistaa se, että nämä ei suinkaan rajoitu sitten tämmöisiin niin kuin fyysisiin tuotteisiin, vaan myöskin sitten soveltuvat myös tämmöiselle digitaaliselle puolelle ja palvelujen puolelle myös soveltuvin osin. On aina sitten paras tehdä ikään kuin tapauskohtaisena arviona se, että millaisia asioita sitten siitä omasta luovasta työstä voisi suojata. Sitten ollaan siinä tilanteessa, että mietitään, mitä asioita oikeastaan sitten kannattaa suojata. Tätä myöskin vähän käytiin läpi tuossa tämän koulutuskerran ensimmäisessä osassa. Toin siinä esiin tällaisia asioita, mistä yrityksen kilpailuetu voisi muodostua. Eli tämä on ikään kuin sitten linkki siihen yrityksen IP-strategian ja yrityksen ikään kuin varsinaisen strategian välillä. Eli voidaan katsoa sieltä niitä sellaisia seikkoja, joista se oma kilpailuetu muodostuu. Ja tässä on myöskin ihan hyvä muistaa ja huomata se, että monta kertaa tämä kilpailuetu on itsessäänkin sellainen seikka, jota voi muotoilla tai johon muotoilulla voi vaikuttaa. Ja tyypillisesti sieltä aina jotakin osuutta sitten voi löytää, mitä voi sitten myöskin näiden aineettomien oikeuksien avulla suojata. No, tässä tapauksessa, tässä valaisimen esimerkissä otin tämmöisen esimerkin, jossa sitten muotoilija ikään kiteyttää sieltä muutaman tämmöisen tärkeimmän oman kilpailuedun. Tässä tapauksessa ne perustuu vastuullisuuteen, kestävyyteen, tämän tuotteen muotoon ja hintaan. Ja tavallaan sitten, kun tätä hahmottaa täältä näiden erilaisten kilpailuetujen kautta, niin sitten voidaan katsoa, että okei, jos tämän tuotteen muoto itsessään on sellainen, joka erottaa sen tuotteen muista kilpailijoiden tuotteista ja ikään kuin sitten saa sen potentiaalisen asiakkaan valitsemaan tämä tuote eikä kilpailijan tuotetta, niin tosiaan sitten voidaan sieltä katsoa, että siellä voi olla esimerkiksi se tuote ihan kokonaisuutena taikka sitten just siihen tai sen lisäksi tämmöisen niin kuin tuotteen kuosi, ja näitä voidaan suojata esimerkiksi mallioikeuden avulla, ja tämä tuote kokonaisuutena voi myös saada tekijäoikeudellista suojaa. No sitten tämä kestävyys, mitä tuossa esimerkkitapauksessakin käytiin läpi, niin siellä voi olla ihan tällainen tekninenkin ratkaisu, voisi olla myös mallioikeudella suojattava osuus, mutta tämä tekninen ratkaisu niin olisi ikään kuin hyödyllisyysmallilla suojattava, ja tosiaan sitten tuommoisen osa voidaan suojata myös mallioikeudella. Vastuullisuus on tyypillisesti sellainen tekijä, jota ensisijaisesti suojataan ja pidetään yllä sopimuksellisesti. Ja sitten tosiaan tässä tapauksessa niin,
niin sitten hinta on myös kilpailuetu, mutta tässä tapauksessa se ikään kuin hinta ei perustu siihen, että käytettäisiin mitenkään huonompilaatuisia materiaaleja, vaan siihen, että siellä se ikään kuin vaikka valmistusprosessi perustuu sellaiseen tekniseen ratkaisuun, joka sitten mahdollistaa semmoisen tuotannon, jossa se hinta on myöskin alemmalla tasolla. Ja tämmöisiä voidaan sitten suojata esimerkiksi patentilla, tai se voi perustua sitten ikään kuin tämmöiseen prosessiin, jolloin se on sitten voidaan liikesalaisuutena suojata, ja sitä tietysti sitten niin kuin sopimuksilla pitää yllä. No sitten on just tietysti tärkeää, että yleensä siihen kaupallistamiseen liittyy tietynlainen brändi, siihen liittyy tietty tarina, tämä oman tekemisen, oman työn filosofia on yleensä iso tärkeä osa tuotteen brändiä. Tämä on tyypillisesti sellainen seikka, mihin käytetään huomattava määrä resursseja. Ja silloin on myöskin tärkeää muistaa, että tämä brändi, joka sitten itsessään on taas tämmöinen kilpailuetu, joka saa sen asiakkaan valitsemaan tämän muotoilijan yrityksen, niin tämä on tärkeää myöskin sitten muistaa suojata. Ja brändiä voi sitten suojata esimerkiksi suojaamalla logon, tuotteen nimen tai pakkauksen tavaramerkillä. Pakkauksen voi suojata myöskin mallioikeudella. Ja tuossa toinkin just esiin, että tyypillisesti sitten myöskin tämä markkinointi on sellainen, mihinkä käytetään huomattava määrä resursseja, ja oikeastaan sitten niin kuin tämän brändin ympärille rakennettu suoja on melkein sitten semmoista ainoata suojaa, millä voidaan sitten estää tai puuttua siihen, että kilpailijat pyrkisi sitten hyödyntämään tätä oman brändin tunnettavuutta. No sitten seuraavaksi voidaan katsoa tarkemmin vielä teollisoikeuksiin liittyvää rekisteröintiprosessia. Tässä en mene yksityiskohtiin nyt taas eri suojamuotojen osalta siihen, että mitä nämä eri rekisteröitävyysedellytykset esimerkiksi on, mutta tässä vaiheessa tuon esiin tämän, että tämä kannattaa tosiaan ajoissa tutkia, että onko oikeus rekisteröitävissä ja missä vaiheessa se rekisteröinti tulee tehdä. Ja hyödyllisyysmalli ja patentti on tosiaan niin sanottu ehdoton uutuusvaatimus, eli ne täytyy rekisteröidä ennen sitten tätä tuotteen julkaisua. Mallioikeudessa on tämmöinen, puhutaan 12 kuukauden armon ajasta, eli sen voi vielä sitten rekisteröidä tämmöisen julkaisun jälkeenkin, mutta tässä on sitten riski, että myös joku muu voi sen sitten ikään kuin tämmöisessä hyötymistarkoituksessa rekisteröidä, jolloin sitten tosiaan joutuisi sitten hakemaan myöskin sen toisen yrityksen rekisteröinnin mitätöintiä. Eli suositus on, että myöskin mallioikeus rekisteröitäisi ennen julkaisua. Tavaramerkillä ei sinänsä ole aikarajaa. Tämä on Suomessa, Euroopassa, monessa läntisessä valtiossa, mutta sitten on hyvä muistaa, että on myös maita, joissa tavaramerkkirekisteri perustuu tämmöiseen ensimmäisen malliin, eli on, ei ole ikään kuin sitten mahdollisuutta hakea toisella jo pitkään käytössä ollutta tavaramerkkiä tai hakea jonkun toisen tekemään rekisteröintiä mitätöitäväksi sillä perusteella, että on itse käyttänyt tätä tavaramerkkiä, niin kuin esimerkiksi Suomessa on mahdollisuus ja ikään kuin voi vakiintumiseen perustua myöskin tämä tavaramerkkisuoja. Kaikissa maissa tällaista siis ei ole, eli tämä on myös hyvä ottaa huomioon. No sitten näissä kaikissa teollisoikeuksien rekisteröinnissä niin vaaditaan tietynlaisia asiakirjoja, täytyy toimittaa tämän rekisteröinnin yhteydessä. Esimerkiksi mallioikeuden yhteydessä on tyypillisesti piirustuksia tai kuvia tästä suojattavasta tuotteesta. Ja tässä niin painotan tätä, että on hyvä käyttää asiantuntijoita. Nämä rekisteröintimaksut on ihan täsmälleen samat, meni se rekisteri tai se hakemus läpi tai ei. Eli tässä kyllä sitten se, että on hyödyntänyt asiantuntija, niin on monesti loppupeleissä kuitenkin kustannussäästö, puhumattakaan sitten siitä, että asiantuntija osaa ottaa kantaa siihen, että mikä osa on se osa, mikä kannattaa suojata ja milloin tavallaan saa semmoisen kaikkein vahvimman suojan
sille omalle suojattavalle tuotteelle. No sitten tosiaan voi miettiä sitä, että minne sen hakemuksen jättää, jos hakee Suomessa tämmöistä teollisoikeutta, niin hakemus tehdään PRH:lle. EU-laajuisen hakemuksen voi jättää EU-IPOlle. Sitten voi ton, VIPOn, eli World Intellectual Property Organizationin kautta voi hakea sitten tämmöisen kansainvälisen menettelyn kautta laajemmin oikeuksia, tai sitten voi ihan myöskin tehdä niin kuin yksittäisten muiden maiden oman lainsäädännön tai oman paikallisen tämmöisen viranomaisen kautta sitten näitä rekisteröintejä. No sitten tavallaan tässä on se aika, jolloin sitten hakemuksen jälkeen joutuu odottamaan sitä päätöstä, ja tässä voi miettiä sitten sitä, että mikä on se oikea julkaisuajankohta, julkaiseeko sen tuotteen jo siinä vaiheessa, kun on hakemuksen jättänyt, vai odottaako sitten vielä sitä päätöstä. Ja sitten on hyvä muistaa, että myöskin näitä hakemuksen liitteitä voi pyytää salassa pidettäväksi. Tässä on sitten, että jos näitä on pitänyt salassa, niin niissä on ikään kuin sitten laajemmat mahdollisuudet hakea uudestaan muokattuina sitten näitä hakemuksia, jos ne ei ole mennyt läpi. Ja sitten hyvä tärkeä pointti on se, että muistaa myöskin sitten, että nämä rekisteröinnit tulee tyypillisesti uusia, eli on ajoissa sitten sen suhteen myöskin, ettei menetä niitä rekisteröityjä oikeuksia. Tähän on ottanut, tämä vähän huonolaatuinen kuva on ottanut ihan tuolta PRH:n sivulta voi ihan käydä katsomassa, siellä julkaistaan joka kuukausi muun muassa nämä PRH:lle tehdyt hyväksytyt mallioikeushakemukset, eli sieltä voi sitten käydä katsomassa näitä esimerkkejä siitä, että minkä tyyppisiä mallioikeushakemukset on mennyt läpi, ja tästä esimerkiksi nyt vaikka tämä laatu onkin näin huono, niin näkee tämän, että hakupäivä on ollut 12. joulukuuta viime kuun lopussa, ja tämä on rekisteröity sitten 24. tammikuuta, eli tämmöisessä puolessa toista kuukaudessa tämä on sitten hakemuksesta mennyt läpi, eli ainakin PRH:ssa sitten tässä vaiheessa tämä on ollut kuitenkin suhteellisen nopea tämä rekisteröinti. No äsken käsiteltiin teollisoikeuksia, eli näitä oikeuksia, jotka täytyy rekisteröidä, ja nyt katsotaan pikkasen tätä tekijänoikeuspuolta. Tekijänoikeus syntyy automaattisesti, eli se ei edellytä rekisteröintiä. Taas Suomessa sitten on maita, joissa vaaditaan tiettyjä toimia myöskin tekijänoikeuden saamiseksi, mutta Suomessa ja EU-laajuisesti yleisesti niin ei vaadita tämmöisiä rekisteröintitoimenpiteitä. Tekijänoikeus syntyy teoksen luojalle ja luonnolliselle henkilölle. Tekijänoikeus suojaa teosta, mikäli teoskynnys ylittyy, eli tämä teoskynnyksen ylittyminen on edellytys tälle tekijänoikeudelliselle suojalle. Ja lopullisen päätöksen siitä, että ylittyykö teoskynnys vai ei, voi tehdä vain tuomioistuin. Eli tietenkin näistä voi sitten esittää väitteitä puolin ja toisin, mutta sitten ihan tämmöisen lopullisen päätöksen voi tosiaan vaan sitten tehdä tuomioistuin. Suomessa tekijänoikeuslain soveltamisesta voi pyytää lausuntoa tekijänoikeusneuvostolta, jota kyllä hyvin pitkälti näissä asioissa niin heidän mielipidettään kunnioitetaan, mutta tämmöistä niin kuin lain voimaisuutta näillä päätöksillä ei kuitenkaan ole. No sitten mitä tekijänoikeuden pohjalta saadaan, niin tekijänoikeuden haltija saa yksinomaisen oikeuden määrätä teoksesta, ja tämä jaetaan sitten vielä taloudellisiin ja moraalisiin oikeuksiin. No sitten katsotaan vähän vielä sopimuspuolta ja miten tavallaan näissä erilaisissa sopimuksissa tämän muotoilun olisi ollut hyvä huomioida nämä aineettomat oikeudet. No, kun puhutaan oikeuksien siirtämisestä, niin tosiaan lähtökohta on yleensä ja tyypillisesti se, että oikeudet syntyy luonnolliselle henkilölle. Ja sekä tekijän oikeuden että teollisoikeuden niihin liittyvä yksittäisen oikeuden voi siirtää myöskin toiselle henkilölle tai yhteisölle, eli tyypillisesti yritykselle. Tämä voi tapahtua, tämä siirto ihan automaattisestikin, esimerkiksi niin, että se on sovittu jo esimerkiksi työsopimuksessa tai alihankintasopimuksessa, taikka sitten jos se omistus,
oikeudesta ole kyse, niin esimerkiksi jo ihan sitten työsopimuslainsäädännön kautta työnantaja saa tyypillisesti käyttöoikeuden sitten työntekijän työtehtävissä aikaansaamiin tuloksiin. Se, mikä on tärkeää muistaa, on se, että lähtökohtaisesti just näin, että se, joka tämmöisen tekijänoikeuden alaisen työn luo, taikka tämmöisen teollisoikeudellisen rekisteröitävän työn luo, niin on se oikeuksien omistaja, mutta sitten tosiaan tämä voidaan siirtää tämä oikeus, mutta se, joka vetoo tähän siirtoon, niin tämän henkilön täytyy pystyä sitten tämä siirto todentamaan. Ja tämän takia on erityisen tärkeää sitten se, että nämä erilaiset siirrot käyttöoikeuksista tai omistusoikeuksista niin on tehty kirjallisesti ja mieluiten sopimuksella. Ja tavallaan nyt tuossa esimerkkitapauksessa, mitä käytiin tuosta niin kuin valmistamisesta, niin että kuka sitten omistaa esimerkiksi oikeuden tämmöisiin mallin muutoksiin, niin olisi ollut hyvä siitä sopia jo sopimuksella, tai vähintäänkin sitten siinä vaiheessa, kun tämä mallin muokkaus tehtiin, niin sopia sitten siitä, että kuka sitä hallinnoi ja kenellä on oikeus tehdä siihen liittyviä päätöksiä. No sitten taas, jos puhutaan tämmöisistä tilanteista, että muotoilija sopii tässä aikaisessa vaiheessa esimerkiksi lisensoinnista asiakkaan kanssa, niin tyypillisesti sitten voi olla tilanne juuri tämä, että ei ole vielä tehty mitään rekisteröitäjä, vaan sitten tässä vaiheessa ikään kuin rekisteröinnistä sovitaan. Ja tässä vaiheessa on hyvä sitten miettiä se, että kenen nimin mallioikeus rekisteröidään, eli mallioikeus voidaan rekisteröidä muotoilijan nimiin, vaikka sitten tämän rekisteröinnin maksaisi tämä asiakas, ja tämmöistä kyllä ihan tyypillisesti näkee. Yleensä sitten sen vastinparina on sitten tämmöinen niin kuin jonnekin tietyllä alueella, vaikka sen mallin voimassaoloalueella, niin tämmöinen yksinomainen oikeus hyödyntää sitten sitä mallioikeutta esimerkiksi tietyn ajan. Tämän tyyppisiä sopimuksia näkee kyllä. No sitten on tärkeää miettiä se, että kuka hoitaa sen rekisteröintiprosessin, kuka maksaa sen, ja tosiaan sitten tämä, että missä maissa, millä alueilla tämä mallioikeus rekisteröidään. Tässä käytin nyt mallioikeutta esimerkkinä, mutta toki mikä tahansa teollisoikeus voi ihan yhtä lailla soveltua tähän näin. Sama tässä esimerkissä, eli myöskin se on tärkeää, että sopii teollisoikeuksien hallinnoimisesta ja valvonnasta. Eli sen jälkeen, kun se rekisteröintitoimenpiteet on tehty ja niistä on sovittu, tai oikeastaan vielä tässä tapauksessa, niin vielä ennen niitä rekisteröintitoimenpiteitä, niin voidaan katsoa se, että kuka tekee tämmöisen markkinatutkimuksen olemassa olevista oikeuksista. Ja tämä on erityisen tärkeästi myöskin katsoa sinne vasta, jos mennään uusille markkina-alueille, että mitä olemassa olevia oikeuksia siellä jo on. Sitten sovitaan siitä, kuka ylläpitää rekisteröintejä, kuka valvoo uusia rekisteröintejä, kuka valvoo markkinoita, eli kuka katsoo ja pitää huolta siitä, että näitä kopioita ei ilmesty, ja jos ilmestyy, niin niihin sitten puututaan, kuka vastaa tästä prosessista, ja sitten kuka tekee päätökset tämmöisissä erilaisissa sovittelutilanteissa tai riitatilanteissa. No, sitten tosiaan siinä alussa käymässäni esimerkkitapauksessa niin oli tämä tapaus, jossa sitten tämän Aasian kumppanin kanssa muotoilija oli allekirjoittanut sellaisen lisenssisopimuksen, jossa oli tosiaan indemnity-lauseke. Tässä kohtaa katsotaan vähän sitä, että mitä se tarkoittaa ja miten näitä asioita voi ottaa huomioon sit näissä sopimuksissa. Eli tämä, miten IPR-rikkomuksista, miten vastuu IPR-rikkomuksista otetaan huomioon muotoilijan asiakkaan keskinäisissä sopimuksissa. Nämä indemnity-lausekkeet on lisääntynyt huomattavasti. Nämä tyypillisesti on laadittu niin, että
ikään kuin, jos on kyse on tämmöistä asiakkaan laatimasta sopimuspohjasta, niin asiakas on ne määritellyt niin, että muotoille vastaa sitten kaikista kustannuksista, sekä oikeudenkäyntikustannuksista että mahdollisista korvauksista, joita saattaa tulla sitten maksettavaksi, jos joku kolmas osapuoli tekee väitteen siitä, että tämä malli loukkaa heidän oikeuksiansa. Näissä tapauksissa niin tyypillisesti tämän indemnity-lausekkeen sisällön merkitys ei ole aina välttämättä kummallekaan osapuolelle ihan täysin selvä, vaan on saatettu sitten jopa käyttää sopimuspohjista sitten vaan otettuja lausekkeita. Nämä voi monesti johtaa muotoilijoille aika kohtuuttomiin tilanteisiin. Nyt tässä esimerkiksi tapauksen Aasian markkinoilla, niin muotoilijan mahdollisuudet esimerkiksi tutkia sitä, että minkä tyyppisiä mallioikeusrekisteröintejä on olemassa Japanin markkinoilla, niin ei ole sillä, tyypillisesti ei ole sillä tasolla, että tämmöistä vastuuta voisi ikään kuin sitten sopimuksellisesti ottaa kannettavaksensa. Eli tämä tulisi niin kuin olla kohtuullisella tasolla ja vastata sitä, että millaiset resurssit osapuolilla on. Se, mihin muotoilijan tulisi pystyä vastaamaan, on aina se, että vastaa siitä, että muotoilijan tai luovan alan ammattilaisen oman prosessin luovuus ja itsenäisyys on ikään kuin todennettavissa. Eli se, että ei ole kyse tämmöisestä suorasta kopioinnista, vaan on kyse tämmöisestä omasta itsenäisestä prosessista. Ja tosiaan sitten se, että sen pystytään kyllä sitten myöskin todentamaan tarvittaessa. Ylipäätänsä nämä vastuut näistä immateriaalioikeusrikkomuksista tulisi olla hyvin tarkasti määritellyt. Ja tosiaan niin kuin riskivastuu ja kontrolli tulisi olla tasapainossa, eli se taho, jolla on paras mahdollisuus kontrolloida näitä ja joka yleensä sitten myöskin semmoisen kaupallisen riskin muutenkin kantaa sekä positiivisessa että negatiivisessa, niin ottaisi sitten isomman vastuun myös näissä asioissa. Näihin kysymyksiin paneudutaan sitten vielä tarkemmin tämän koulutussarjan neljännessä osassa. Mutta nämä on oikeastaan nyt vielä tosiaan, esimerkiksi tämä indemnity-sanana on semmoinen, mikä kannattaa laittaa itselleen korvan taakse, että jos siihen törmää, niin siinä vaiheessa ei koskaan suostu tämmöisiin indemnity-lausekkeisiin ilman, että on ihan täysin varma siitä, että ymmärtää, mitä se tarkoittaa, ja on taloudelliset resurssit sitten myöskin kantaa tämä vastuu. No sitten tässä on vielä nyt, aletaan olla jo loppupuolella tätä luentoa, niin olen kerännyt tähän vielä muutamia tämmöisiä aineettomia oikeuksien hyviä käytäntöjä. Ensinnäkin se, että dokumentoi aina sen oman prosessin hyvin, säilyttää luonnokset ja tosiaan tämän oman itsenäisen luovan prosessin pystyy tosiaan sitten todentamaan tarvittaessa. Tämä on yksi toinen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, että käyttää näitä erilaisia IPR-oikeuksia kuvaavia merkkejä oikein. Toi C-merkki liittyy tyypillisesti tekijänoikeuteen. Toi T-merkki liittyy siihen, että tekee ikään kuin väitteen siitä, että tässä on kyseessä tavaramerkki. Ja toi R viittaa taas sitten siihen, että kyseessä on rekisteröity tavaramerkki. Sitten on hyvä muistaa huomioida nämä aineettomat oikeudet sopimuksissa. Eli tärkeää on tämä, että sopii sitä, että kenellä on omistusoikeudet aineettomiin oikeuksiin ja kenellä on käyttöoikeudet. Eli näistä voi, ja nämä tyypillisesti onkin sitten eri tahot. Sitten yksi, mikä on aika tärkeä monesti myös näissä, on tämmöiset erilaiset hyväksymisprosessit. Käydään näitä kanssa sitten tarkemmin näitä sopimusasioita näissä koulutussarjan kolmannessa ja neljännessä osassa. Mutta sitten myös huomioida tämä salassapito sopimuksissa ja tosiaan sitten käsiteltiinkin tuossa, että muistaa sopia näistä oikeuksien rekisteröinnistä, valvonnasta ja puolustamisesta näissä sopimuksissa. Ja viimeiseksi sitten vielä, että dokumentoi myöskin tämmöistä kommunikaatiota omien asiakkaiden kanssa, eli aina ei kyse ole siitä, että on vaan hyvät sopimukset, vaan myöskin sitten siitä, että mitä tapahtuu sen sopimuksen aloituksen jälkeen, eli esimerkiksi just jos on tiettyjä asioita, joista tehdään päätöksiä, niin on hyvä miettiä se, että listaa
listaa kirjallisesti sitten aina nämä päätettävät asiat ja suunnittelee sitä kommunikointia niin, että sitten tota, osapuolella on niinku yhteinen käsitys siitä, että mitä on päätetty. Ja ihan tämmöisenä käytännön esimerkkinä, että esimerkiksi jos on sovittu puhelimitse tai suullisesti jotakin asioita, niin ikään kuin sitten laittaa tämmöisen vahvistusviesti esimerkiksi sähköpostitse puhelun päätteeksi. Ja sitten välillä voi olla hyvä pitää tämmöistä logia tapahtumista, johon pystyy sitten tarpeen tulle myöskin näyttämään, että näin tässä sopimussuhteessa on toimittu. Ja tosiaan sitten tässä tapauksessa, missä nyt nämä suojaukset on tehty oikein, niin motoilla on huomattavasti laajemmat mahdollisuudet sitten puuttua tämmöisten aineettomien oikeuksien rikkomistilanteisiin. Ja oikeastaan nyt sitten vielä on niin kuin tällainen tiivistettynä tämä, että mistä näistä aineettomista oikeuksista on kyse. Näillä suojamuodoilla saadaan tämmöinen yksin oikeus tyypillisesti käyttää ja ammattimaisesti hyödyntää näitä oikeuksia, mikä sitten loppukädessä tarkoittaa kielto-oikeutta. Ja mitä se kielto-oikeus tarkoittaa käytännössä, tarkoittaa sitä, että jos törmää tämmöiseen tilanteeseen, että huomaa, että omia tuotteita tai palveluita on kopioitu, niin silloin on mahdollisuus puuttua sitten siihen kopioimiseen. Tässä on tämmöinen niin kuin kopiointitilanteiden muistilista. On hyvä valmistautua tosiaan näillä oikea-aikaisilla suojaamistoimenpiteillä. Sitten näitä markkinoita tulee valvoa aktiivisesti ja tosiaan vaikka sopimuksilla sit sopia siitä, että kuka valvoo myös näiden sopimuskumppanien kanssa. Jos näihin väärinkäytöksiin törmää, niin ne on tärkeä dokumentoida ja sitten niihin on tärkeä puuttua. Mä en tässä yhteydessä lähtenyt nyt yhtään avaamaan sitten sitä puolta, että miten niihin sitten puututaan. Se on taas sitten semmoinen asia, mikä kannattaa käydä sen oman asiantuntijan kanssa tarkasti läpi. Näissäkin taas sitten on mahdollista, jos näitä esimerkiksi tämmöisiä kirjelmiä oikein muotoille, niin niissäkin on mahdollisuus ikään kuin sitten, että sanookin jotakin ikään kuin asioiden ohi ja saattaakin joutua sitten siitä vastuuseen. Eli tässä kyllä ehdottomasti painotan sitten sitä, että näihin väärinkäytöksiin puututtaessa, niin kannattaa ehdottomasti sit käyttää asiantuntijaa. Ja sitten tosiaan tämmöisiä erilaisia ratkaisuvaihtoehtoja voi miettiä sitten erilaisin neuvottelun, sovitteluin, mahdollisin korvauksin, ja sekin on ihan mahdollisuus, mitä näkee, että tehdään sopimus esimerkiksi lisensoinnista jälkikäteen ja myöskin sitten jälkikäteen korvauksista. Ja toki sitten toinen puoli on se, että jos ei päästä niin kuin yhteisymmärryksen asiassa, niin sitten voidaan käsitellä tätä riita-asiana, rikosasiana tai välimiesmenettelyssä. Tässä vielä sitten samanlainen muistilista niihin tilanteisiin, että jos taas tuleekin väite siitä, että on itse kopioinut, niin tässä on oikeastaan nyt nämä tärkeimmät pointit on se, että tosiaan varautuu tähän jo riittävän aikaisessa vaiheessa, eli on varautunut riittävällä markkinatutkimuksella, ja tässä tosiaan sitten kannattaa muistaa se, että se esimerkiksi asiakas tai sopimuskumppani, jolla on parhaimmat resurssit tämmöinen markkinatutkimus tehdä, niin olisi se osapuoli, joka sen varsinaisen tutkimuksen tekee, ja sitten tämä kannattaa aina huolehtia, että on dokumentoinut ne omat prosessit riittävän selkeästi. Sopimuksiin kannattaa aina suhtautua huolellisuudella ja vakavuudella ja ymmärtää kaikki, niin kuin se sopimus ja kaikki sopimusvastuut, mitä sen sopimuksen myötä sitten tulee omalle kontolle, ja hahmottaa sitten tämmöisissä tapauksissa, jossa joku on tehnyt väitteen siitä, että on loukannut heidän oikeuksia, niin on hyvä hahmottaa, että mihin se perustuu. Ihan hyvä muistaa, että tosiaan voi joskus olla kyse siitäkin just, että joku tekee tämmöisiä väitteitä, vaikka siellä taustalla ei sitten olekaan oikein rekisteröityä oikeutta, tai vaikka tehdään väite siitä, että tämä on mun idea, tätä ei saa hyödyntää lähtökohtaisesti. Sitä ideaa ei voi suojata, jos ei ole kyse sitten tämmöisestä niin kuin salassapitosopimuksen alaisesta ideasta. Ja tässäkin tapauksessa on tärkeää sitten laatia tämmöistä, pitää yllä tämmöistä logia näistä tapahtumista. Ja taaskin niin tässä se hyvä asiantuntijan käyttö mahdollisimman aikaisessa vaiheessa on tyyppisesti kaikkein se kustannustehokkain tapa toimia. Ja taaskin niin sitten selvittää se, että onko mahdollisuutta
neuvotella tai muuten sovitella tämmöisiäkin ristiriitatilanteita. No sitten on vielä ihan viimeinen kalvo mulla tämän luennon loppuun. Tosiaan ihan hyvä muistaa just se, että kaikkea ei voi suojata. Eli esimerkiksi tämmöiset ideat, aiheet on semmoisia, mitä voidaan lähtökohtaisesti hyvin vapaasti hyödyntää. Sitten kun kyse on just tämmöisestä niin kuin spesifioidusta ideasta, niin silloin kannattaa sitten tämmöisessä kahden toimijan välisessä suhteessa niin huolehtia siitä, että sitten sitä voidaan sitä ideaa kyllä salassapitosopimuksella suojata. Suojaaminen tosiaan ei estä kopiointia, mutta yleensä vähentää sitä ja tekee siihen puuttumisesta helpompaa sekä kotimaassa että kansainvälisesti. Ja nämä sopimukset on tärkeä osa tätä kokonaisuutta. Yleensä semmoinen, tai aina välillä kuulee tällaisia kommentteja siitä, että no ei näillä aineettomilla oikeuksilla oikeastaan tee mitään, että vaikka on suojattu, niin ei ole nyt tullut esiin mitään. Se on yleensä hyvä merkki, hyvä varautuminen voi tarkoittaa sitä, että tämmöisiä IPR-riitoja ei tule, ei tietenkään mikään tae siitä. Ja sitten tämä, että aineettomien oikeuksien hyödyntäminen on edellytys sille kestävän luovan ammatin harjoittamiselle, eli taas se, että ymmärtää näistä riittävästi, jotta osaa oikeassa vaiheessa sitten pyytää lisäapua. Ja tässä oikeastaan sitten oli tämä mun luento-osuus.